Sitä on. Joo, siis älä leiki sillä. Meillä oli niinku turnaus meneillään, mitä mä kuvasin, mut sit tähän tuli joku ongelma, että ei ottanut tätä niinku, tää oli, että jokin katkaisi virheen tai jotain tällaista, yritä uudelleen. Mä yritin rampata sitä, yritä uudelleen. Ja täällä on nyt jo niinku turnaus käynnissä. Mä selitän tässä, kun nää pelaa sitä, jotka on vaan peliä. Mä selitän teille nyt, mitä me oltiin tekemässä. Elikkä meillä on turnaus ja Renny on täällä ja se leikkii nyt täällä tietokoneella. Se näplää tätä, mikä kuvaa. Se hiplailee sitä, joten älkää välittäkö siitä, jos se tekee jotain siinä. Se tekee kaikkia vittua. Kyllä näin. Ja tämän näkee aina videolta. Sitten, niin, siirrytään nyt ihan oikeaan asiaan. Meillä on turnaus meneillään. Olen sanonut varmaan monta kertaa, joten te tiedätte. Ja se on silleen, että voittajat pääsevät niinku, minun imitointivideoon. Eli minä yritän esittää jotain muita ja ne auttaa mua ja esittää itse. Kakkonen, siis se joka nyt niinku tulee toiseksi, koska Renny pitää lähteä pois, joten niinku mä oon suoraan finaalis. Ja Valle, sit jos se joka hävii tän ottelun, niin pääsee mun kanssa sellaiseen videoon, niinku missä laske se mun magista. Niin, sellaiseen videoon, missä me kirjoitetaan, no se on se karaoke-video, minkä mä aikon tehdä. Ja te varmaan ette oikeastaan tiedä, minkälainen lauluääni mulla on, joten korvatulpat käyttöön. Tai no en mäkään tiedä, miltä mä oikeastaan kuulostan näissä niinku tällaisen videon kautta. Ja Renny, älä hiplaile niitä mun verhoja. Renny, ihan oikeesti. No sä hiplasit mun ikkunaa. Mä laitan tälleen takaisin. Se on mun ikkuna. Tämä vai? Joo, sekin on ikkuna. No, siirrytään otteluun. Kumpi johtaa? Minä. Mulla on yksi pallo jäljellä, niin mä saan musta. Ja Vallella on ja siis jos Olli voittaa mut finaalissa, niin ei oo mun vuoro, se on mun vuoro. mä en oo vielä keksinyt siihen palkintoa, koska meillä ei oo 10 minuuttia aikaa suunnilleen. Ja mä toivon, että tää nyt tähän katkee. Valle vittuusit. Ihan oikeesti, jatka peliä. No, meidän pitäisi ehkä... Haluatteko te taustamusiikkia? Mä tiedän. Pistetään Rennyn iloksi. Nyt peli on tasapeli. Valle johtaa. Ja Valle voittaa. Kato, tällainen laitetaan Rennyn iloksi. Rennyn iloksi. Valle vei vetely. Mikä? Mikä? 1. Mitä? Miksi piti laittaa päälle, kun mulla just joku muu? Sitten sori ottamaan. Sä voi voittaa nyt. Jännä kotiin. Mä voitin! Mä voitin! Mä voitin suuksinaita. Moikka! Niin, tää on turnaus. Joku. Teknisiä virheitä Ollin käsi. Teknisiä virheitä. Kultainen käpy. Kultainen käpy on nyt palkinto tässä. Löytyi mun lasukkeelta. Elikkä, me ei tapella vielä Rennyn kanssa yksisettely. Tuliko sinä oikein? Mä ajankin. Vähän noin läpi. Mä kuinka te tehdään näin. Käytä sinua. Näin seuraava. Mä näkin oikein. Mä pääsin varmaan siitä. 4, 2. Mä pääsin tekemään sirkukseen. Ai varmaan. Iso. Anna nyt paljon.
No niin, aloitetaan. Elikkä nyt alkaa minä saan finaali, koska Remmi alkaa pelata. Koska se on tullut haetaan. Niin sitä haetaan. Tai mikä on mennä? Haetaan. Tosi paljon. Meillä on peri. Aloita. Valdan meni sitä. Ja me selostetaan tässä ottelua, koska tästä ei näe, että ihan ilmitellä seuraava. Nyt taitais näkyä, pitäis näkyä. Näette mikä on tilanne, siellä on paljon palloja siinä. Mä teen mitään. Näette, siellä on paljon palloja. Santeri on kaksiväriset. Siellä kuuluikin. Kaksiväriset on Santeri. Elikkä imitointivideo tulee tässä. Santeri ei ole laittanut yhtään tänne. Elikkä Olli tulee sin mun kanssa imitoimaan. Mä oon nyt niinku kolme. Toi on finaalista varmaan. Mä oon kolme. Tää on finaali, koska Valle pääs mun kanssa lauluohjelmaan. Mä oon tehnyt 4 ja Santeri 0. Voi. Mä otan sehän meistä. No niin, nyt sä varmaan saat. Ehkäpä. Sit sä munat. Tässä oli. Oi! Hyvä maali. Tai... Sopi. Mä sain molemman. Nyt on nyt Santerin. Renny! Kato kun se pätkäsi, jos sä... No niin, Santeri. Oliks tässä on mennyt 7 minuuttia? Älä mene musta. Kumman se oli? Se oli sun. Eli Vapan pallo meni sisään, eli Vapa saa jatkaa. Mun pitää saada 1. Näette kai ei mennyt sisään. Valkoinen ei mennyt sisään. Sieltä valkoinen meni sisään. Mun pitää saada enää 1 pallo. Opa sörkkii nyt sitä. Pallo. Et mä voi vetää musta ja Santu pitää laittaa pussiin 1, 2, 3, 4 palloa. Et se saa laittaa mustaa. Opa pääsee imitoimaan varmaan. Se pääsee. Se pääsee imitoimaan. Se saa imitoida mun kanssa. Ja mä pääsen karaokeen. Mä en tuu karaokeen. Se et osaa laulaa. Se ei saa äskenkin sanat. Kylmä hellu. No niin, Santeri, nyt on paikka. Olli pääsee mun 2 videoon. Karaokeen ja... Mä tuun karaokeen. Mä otetaan 3 karaokeen. Oi! Näittekö? Hieno lyönti. Oi! Kuinka hieno. Hei, me mietisin tuon. Mun pitää saada kuskaa. Sieltä tuli huono lyönti. No niin, nyt on paikka. Olli on mestari, joten näkemiin. Mä oon niin paras.